No niin, hyvääpäs päivää. Hannu Niemelä yrittää tässä nyt selvittää yksinkertaisesti tämän GDC-marketin toimintaa. Eli tässä on nyt ruudunjaolla tämä GDC-marketin mun sivu. Ja tässä ollaan dashboardissa, eli sillä etusivulla. Tässä nähdään nyt sitten, että paljonko mulla olisi tällä hetkellä nostettavaa. Sekin näytetään tässä, että tehdään se nosto johonkin vaiheessa. Eli periaatteessa on jokainen 26 USDT-paketti antaa 260 GDC-tokenia, jotka ensi tammikuussa julkaistaan ja voi lunastaa sitten. Toki tätä GDS-tokenia, niin kuin mullakin tässä näkyy, että mulla on täällä 1185 sitä. Tätä tarvitaan, kun tehdään withdrawia, niin siitä menee sitä kaasurahaa. Toisinpäin, kun taas tehdään ostoja, niin menee PNP-kaasurahaa. Tämä toimii siis tästä PNP-verkosta, Finance Smart Chain-verkosta. Ja tässä tosiaan näkyy se, että mä olen saanut suoria palkkioita 98 USDT:tä, että näitä support-komissiota, niin 2950, yhteensä mä olen saanut 127,50. No, kun mulla on tämä Code 9 taso, eli 10 26 USDT:n pakettia, niin kun se antaa 3x 780, eli kun tämä 127 saavuttaa tämän 780, niin siinä vaiheessa voidaan sanoa, että asia on pelattu, ellei jos sitä uutta pakettia. Ja pakettihan ostetaan täältä. Mennään pakettisivulle. Tässä näyttää, että mulla oli Financessa, siis tuolla Metamaskissa 54,55, ja mä voisin ostaa paketteja, mutta tässä vaiheessa en osta. Koska tässä näkee taas mun ostohistoria, että 30.12. mun ostanut ensimmäisen paketin. Ja nyt sitten 9. päivä mä päivitin sen siihen 260, eli ostin kerralla. Onko tuon sitten 6 pakettia vai montako tuo? No, on nyt kuinka monta on, ei sillä ole merkitystä. Ja tosiaan niin se on hyvin yksinkertaista, kun siellä on vain siellä Metamaskissa siellä USDT:tä ja sitä PNP:tä. Ja sehän näyttää sen saldon, paljonko siellä sitä USDT:tä on. Niin tuosta vaan, buy package, niin se jurnaa hetken aikaa ja se pitää vielä Metamaskissa hyväksyäkin se osto. Ja sen jälkeen, kun se on mennyt kauppa läpi, niin tulee tähän Blanchet Success. Ja jos on ensimmäinen paketti, mikä ostaa, niin se 26 tulee tänne total package. Eli kun mulla on se 10 pakettia ostettuna, niin se on 260. Ja tuo sun palkkiot paljon koontuu. Sitten voitaisiin mennä vähän tuonne networkin puolelle. Vai pitäisikö tehdä se withdraw tässä vaiheessa? Tehdään se withdraw tässä vaiheessa. Eli nyt on tämä withdraw-sivu ja mullahan oli siellä se 16, niin pannaan 100%. Tästä menee 2,56 tätä GDC-token kaasurahaa, mutta tähän oli siellä 11, niin se piisaa. Eli tuossa tehdään withdraw ja se tuo kestää nyt kyllä kauan, kun tämä Zoom, niin se vahvistetaan tuosta ja näin, niin se todennäköisesti meni läpi. 16, tässä on se ostettuna, sinne on tullut 16 ja siitä meni tuo. Ja se on siellä Metamaskissa nyt sitten. Ja tämän helpompaa se ei ole. Se menee sille tilille, millä tämä on tämä Connect Wallet. Että tässä on ollut haasteita tuosta kirjautumisen käytöstä, että kun te saatte sen linkin tältä teidän kutsujalta, niin te klikkaatte vain sitä linkkiä ja Connect Wallet ja Metamaskiin ja liitätte sen Metamask-kriisiin. Ja siellä on sitten, tulee se saattaa tulla heti siihen, kun se tili se aukeaa, teidän walletti on yhdistetty sinne GDC-markettiin, niin saattaa tulla tämä planssi.
user information. Eli siihen laitetaan käyttäjätunnus, se nyt sitten voi olla mikä tahansa, puhelinnumerokin teoriat voi olla mikä tahansa, ja se hyväksytään, ja se vielä tulee MetaMaskin hyväksyntä siitä. Se on sillä selvä. Ja mennään tänne networkiin. Nyt ensinnäkin se kutsulinkki, kun te olette kirjautunut, on tässä. Eli tuosta Gettingistä kopioidaan ja lähetetään, joka nyt on kiinnostunut lähtemään tähän mukaan. Kaikkihan tämä lähtee omalla vastuulla, mutta tämä nyt näyttäisi olevan oikeinkin hyvä systeemi, koska täällä nyt sitä tulee sitten sitä passiivista tuottoa, eli kun tämä on MLMM-systeemi, eli se viimeinen M tarkoittaa multibranch, eli siellä tulee tekoäly mukaan. Ja tässä nähdään, paljonko mulla on ykköstasolla, siellä nyt ei ole maksajia, kun olikohan niitä, no ne 2, ei siihen enempää sovikaan. Eli tämä intialainen ja sitten tuosta, nyt ei sitä tiedä mikä tuo on. Mutta kuitenkin molemmat on maksanut ja ne on saanut tuottoja. Tuo intialainen on saanut 29 USDT:tä on saanut tuottoja, eli enemmän jo mitä on paketin hinta. Tämä potus on saanut 24, eli se on siinä ja siinä, eli se ostaa sitten varmaan uuden paketin tai jotain muuta kun menee eteenpäin. Ja sitten niin kakkostasolla siellä ei voi olla kuin 4, ykköstasolla voi olla vain 2 maksanutta, ja sitten kolmostasolla niitä voi olla sitten jo 8. Ja täällä nyt on esimerkiksi Tuohivirta, no se on ostanut näköjään uuden paketin, sille on tullut tuottoa 40-50. Ja täällä tehdään semmoinen juttu, kun teille tulee uusi suora. Siitä saa sen 9 USDT palkkiota. Jos se sopii ykköstasolle, niin siitä tulee tämä 4. Mutta jos se on se ykköstaso tullut ylivuotona ja täyteen, niin se menee sinne tasolle, mihinkä se sopii. Ja siitä tulee sitten kaikkia tältä väliltä tasolle 13 asti. Mutta tämä järjestelmähän myös täyttää itseensä niin, että vaikka te ette saisi tänne yhtään uutta jäsentä, vaikka ei teille olisi tarkoituskaan, koska se ei ole pakko, niin sinne tulee sitä ylivuotoa kuitenkin. Me voitaisiin mennä katsomaan tämän Treevee, mutta se on erittäin vaikea selkoon. Mä sanoin jo heti käteen, että siitä ei ota vanha Erkkikä selvää, anteeksi ne Erkit, jotka on kuuntelemassa tätä. Mutta tässä periaatteessa näkyy kaikki, ketä siellä on niin sanotusti tämän Tioki-nimimerkin alla. Ja sitten taas niiden alla ja niiden alla jotakin. Mutta täältä katsotaan se hypoteettisesti ajatellen, otetaan vaikka tuosta, koska tässä silloin kun teille tulee semmoinen, joka ei sovi sinne teidän ykköstasolle, niin otetaan vaikka semmoinen, joka on maksanut. Otetaan vaikka tuosta tuo Velk 05. Tai sitten jos otetaan vaikka tämä täältä, kopioidaan sen tili, näin, ja sitten mennään takaisin tuonne TableWeave, ja täältä katsotaan sitten vielä, meidän pitää vaihtaa sivujen affiliate. Eli kun teille on tullut se suora, te haette tuolta verkostosta sen paikan, mihinkä se tulee. Ja sitten affiliate, no nyt tähän pitäisi tulla vapaa paikka, eli se uusi näkyviin tähän, ja siinä lukee async. Sä klikkaat sitä, ja sen jälkeen tuo äsken kopioitu osoite laitetaan siihen, ja confirm, se on siinä. Silloin se menee sen henkilön alle ja sen verkostoon, mikä on periaatteessa ensimmäinen vapaa paikka sun omassa verkosto. Tuo mun verkosto on jo niin sekaan, että siitä ei tosiaan ota selvää kukaan. Mutta se pitää aina, myös ne ensimmäiset suorat pitää mennä sen affiliatein kautta, vaikka ne tuleekin sinne ykköstasolle. Silti ne pitää laittaa sinne niin sanotusti aktiivisesti verkostoon, koska mennään takaisin sinne puuhun, niin mä näytän siellä sitten sieltä omastani, mitkä on niin sanotusti, joka ei ole vielä affiliatea tehty, eikä ne ole todennäköisesti maksanutkaan, ne on täällä hyvästi kaukana. Tuossa nyt on esimerkiksi niin jos tämä olisi nyt maksanut, niin sen jälkeen sen tilinumero kopioidaan tuosta ja viedään sinne verkostoon.
sille tehdään se affiliate myös. Vaikka se olisi ensimmäinen tai toinen suora, niin niille tehdään se affiliate kuitenkin. Ja mennään vielä tuonne dashboard-sivuille. Eli kaikki 26 paketin ostajat ovat tasolla Gold 0. Jokainen uusi 26 rebuy nostaa yhdellä pitää. Ja kun pääsee tähän Gold 9, eli 260, niin sen jälkeen kaikki, jotka teidän alla aktivoivat tilinsä ostaa uuden paketin näin, niin siitä tulee 5 USDTtä ylimään. Eli tässä tietenkin suositellaan mahdollisimman nopeaan päästä sinne 260, koska noita paketteja voi ostaa periaatteessa, mäkin voisin nyt ostaa teoriassa 260 paketin lisää. Tuonne tulisi vaan sitten 1560 kai se sitten on. Ja se prosenttihan on sitten vähän. Mitä lähemmäs 100% tämä on, niin se likempänä pitää ostaa se uusi paketti. Ellei tuosta uutta pakettia, niin palkkioita ei tule sen. Koska täällähän ei ole niin sanotusti rahaa. Eli jos teillä on se 78 täällä ja tämä on 78, niin sen jälkeen se on teidän finito, että se on, tästä vähän pakotetaan ostamaan, koska sitä ylivuotoahan siellä tulee. Se on nyt semmoisetkin nähnyt sen, jotka on jo lähtenyt tähän 126 ja eivät ole kutsuneet ketään, eli ovat vaan niin sanotusti passiivisia. Passiivista tuottoa siltä tulee kohtuu hyvin. Esimerkiksi siellä oli se tuohivirta, mikä oli täällä networkissa, niin olikohan se tuolla tasolla on. Niin se ei ole, niin siellä ei ole yhtään suoraa. Mutta nyt sitten järjestelmästä voi tulla suoria yllätyksenä, koska nyt se tulee siihen tekoälyyn. Se yleensä sieltä antaa silloin tällöin suoria joillekin. Ja sitten varsinkin, jotka epäonnistuu siinä tämän kutsulinkin käytössä ja rekisteröinnissä. Yhdellä puhelimella, yhdellä läppärillä, vain yhdellä tilillä. Ei enempää. Koska järjestelmä avaa aina sen, jos sä kirjaudut jonkun kutsulinkillä, jos sulla on jo siellä tili, niin se avaa suoraan sen tilin. Eli se menee lekkeripeliksi. Ja vieläkin mennään sinne puuhun takaisin. Eli aina, kun teille tulee joku uusi, niin te tarkistatte sen, että se näkyy teillä täällä verkostossa, ja sitten te tarkistatte sponsorin. Klikkaatte sen henkilön kuvaketta, mikä tämä nyt onkaan, ja sitten tänne tapahtuu ei mitään. Miksi ei tapahdu mitään? Mä nyt uudestaan. Otetaanpa tuolta. Se aukeaa siis näin. Eli tässä näkyy tämä henkilön tilinnumero ja täällä sponsori, referral code. Se on erityisen tärkeä, koska muuten se menee lekkeripeliksi. Tässä nämä 4 viimeistä numeroa. Se pitää olla teidän tilinnumero, eli te olette sponsorin. Mä yritän viedä tuota auki, miksi se auki. Ei se auki. No, ei se mitään. Niin, sillä nähdään se, että kuka on se sponsori, jotta siellä pitää olla se teidän 4 viimeistä. Toki se näkyy myös täällä, pitäisi tulla näkyviin tähän niin sanotusti ykköstasolle näkyviin tämä. Ja kun tästä kun painaa, niin aina tulee sen tilinumero näkyviin, mikä siellä on. Ja tämä näyttää ja on hyvä systeemi, koska se passiivinen tuotto, mitä pakosta niitä passiivista tuottoa tulee, vaikka et tee mitään, kunhan ostat sen paketin. Mutta niin, omalla vastuulla. Mutta kuitenkin tämä on erittäin hyvä systeemi. Mä lopetan tuon nauhoituksen ja kiitän kaikkia, jotka tätä nyt katsoo sitten. Pyritään tekemään myös englanninkielinen
esitys jonakin vaiheessa. Ja nyt se loppuu tämä. Kiitoksia oikein paljon.